Po, hallo Österreich, tervetuloa. Tästä on tullut bilemaa. Halo. Ei päässyt finaaliin, mutta sai tunnelman kattoon Lumixin kaa ja no. Nytte sitten tein ja Salenan upee. Who the hell is Edgar? 10 vuotta Conchita voitosta. Kerrotaan, olisiko nyt aika voittaa uudestaan ja palauttaa Viennaan 10 vuoden jälkeen viisut. Rise of Phoenix on upein voittaa ikinä ehkä melkein, mutta ainakin esityksenä. Conchita, mutta sitten muuten heillä ei ole hirveästi mulle pari biisejä. Ehkä toi Luonti siis, 2016 on hauska ja 2018 Nobody But You, Caesar Sampson, ne on tosi kovia. Mä oon kuullut, että tää on bangeri, niin mä oon varaudunut siihen, niin siksi tässä mulla on nyt tanssilattia. Kaliin on valittu biisillä We Will Rave. Let's go, Austria. Aha, punerruksia. Musti siellä. Aha. Auto. Okei, okay, toppi. Let's go. Vittu, tää tulee jytää euroklubeilla. Randidam. Eiköhän tässä nyt ole sitten pitkästä aikaa semmoinen kivempi tulos Itävallalta. Sitten vuoden 18 kolmannen sijaan, mikä oli täysin ansaitu, niin suoraan top 3 vaan. Hän osaa tanssia, hänellä uusi channel. Ammattitaitoinen tanssija ja ei tossa biisissä nyt se ääni se pääasia ole, että kyllähän vaikuttaa hän osaa laulaa. Mutta tossa nyt se on kyse siitä tanssista ja se näyttää onnistuvan. Mitä on katsonut, hänellä on jotain vanhoja tanssivideoita. Ja hän on ollut korvaavana tanssijana monille viisuesityksille. Niin tää voi olla jotain häpeilemätöntä ysäri disco reivin jumputusta. Tämmösiä hyvän mielen pillereitä tarvitaan sinne klubeille ja sinne viisuilolle nostattaa sitä yleisön tunnelmaa. Niin täyttää sen paikan täydellisesti tänä vuonna. Mutta tässä on tietty se riski, mikä oli vähän siinä heilossa ja huudella eli Serka Rissert. Jos tää ei mene livenä osunappiin, niin tää voi floppaa. Mutta mulla on luotto. Että ainakin yleisöäänissä tää tulee saamaan aikamoiseen potin toivottavasti. Tää on tämmöstä niinku pikaruokamässy viihdettä. Tää ei välttämättä ole sitä kaikkeista laadukkaita, mutta tää vaan aina saa hymyn suulle. Tiedätkö niinku semmonen karkkipussi, se ei välttämättä terveellisiä, mutta samaan aikaan se on vaan niin maukas, niin tässä on jotain samaa. Karkkibiisi ja siis hypnoottinen kertsinen tausta. Ja sitten ne kaikki synat siinä, jotka oh. Ja lopussa se rave saa yleisön huutaa. Olisin ehkä poistunut siinä, se vähän demomaiselta kuulosti siinä nämä niin taustalta tulevat lauluosuudet siinä lopussa. Se
Can be safe. Mut muuten tosi puhdas, eeppinen paketti. Nyt reivataan koko vuoden tätä biisiä ja ehkä tästä tulee myös semmonen viisulegenda, tanssibiisien legenda jatkossakin. Danke und tschüss.